Jotta digitaalinen transformaatio olisi mahdollista, niin yrityksessä pitäisi tapahtua kaksi asiaa. Yksi on se, että pitäisi omakohtaisesti pystyä kokeilemaan ja käyttämään niitä uusia työkaluja, niitä uusia alustoja, niitä uusia verkostoja, jotka nyt on mahdollista ottaa yritykseen sisään. Ja toinen asia, mitä yrityksessä pitäisi tapahtua, on se, että pitäisi miettiä sitä, että mitä ongelmia me voitaisiin ratkaista digitaalisuuden kautta. Mitkä on niitä rajoitteita, mitkä on niitä hankaluuksia, mitkä on niitä vaikeuksia, jotka tällä hetkellä estää työn tuottavuutta ja työn luovuutta. Digitaalisuuden mahdollisuudet liittyy kolmeen asiaan. Ensinnäkin siihen, miten voidaan tehdä asioita enemmän läpinäkyvällä ja huomattavasti yksinkertaisemmalla tavalla kuin aikaisemmin. Miten se muuttaa raportointikäytäntöjä, miten se muuttaa ihmisten välistä koordinaatiota. Toinen, mitä se mahdollistaa, on huomattavasti resurssitehokkaamman toiminnan, eli millä tavalla me voidaan käyttää kaikkia niitä asioita, jotka on meille tärkeitä, järkevämmin ja meille kaikille helpommalla tavalla. Ja kolmas asia liittyy siihen, että millä tavalla teknologia paradoksaalisesti mahdollistaa meille ihmiskeskeisemmän otteen, ihmiskeskeisemmän maailman tähän asti. Miten voidaan oikeasti lähteä yksilöistä, ei työkaluista eikä yrityksistä liittyen.